pikakortti kannattaa ottaa tosiaan esille ja tuossa heti tänne päin tullessa. Ja tosiaan tuohon aikaan liittyviä tiedusteluita niin voi kysellä numerosta 09 310 46 300. Kuuntelit ja katselet ehdokkaan arkea lähetystä nyt poikkeuksellisesti täältä messukeskuksesta koronarokotusteemalla. Ja tosiaan niin tämä on sitten jälkitallenteena katsottavissa myöhemmin myös sieltä YouTube-kanavalta, mutta nyt sitten mennään tällä Twitchillä eteenpäin, niin saadaan suoraan lähetystä. Ja tosiaan sitten sen ajanvarauksen myötä, ennen kuin unohdan mainita asian, niin ajanvarauksen, ensimmäisen annoksen ajanvarauksen yhteydessä tehdään sitten myös se toisen annoksen ajanvaraus. Ja siitä saat myös sitten sen vahvistuksen sähköpostitse ja sitten myös tekstiviestitse. Ja mä palaan näihin juttuihin sitten vähän tarkemmin tämän rokotuksen jälkeen. Eli nyt syke vetää tuommoista 100 ja vaikka ei ole kysymys mikä urheilusuoritus, mutta tosiaan niin tuossa vähän tuppas tulee kiire, kun tuli tänne päin, niin varmaan siksi myös tuo syketaso vähän tuossa nousi. Ja miksei onhan tässä vähän tämmöistä pientä jänskättämistä, mutta eikä se tästä. Eli nyt mä menen tonne paikalle. Hei, rokotusen vuosi. Joo, sama syntymävuosi. 69. Joo. Ehdottomasti Finja 2. Kiitos. Niin, syntymävuosi. Tarkistettu. 69. Eli mullahan olisi ollut mahdollisuus. Joo. Mahdollisuus mennä aikaisemminkin tähän. No niin, ja nyt mä oon täällä. Sisäpuolella ja... Moikka! Hei! Ei jatka se tästä eteenpäin, niin kollegani ohjaa teit. Kiitos. Joo. 12.05. Terve puolesta. Hei. Eli tonne koppi 14. Kiitos. No niin, koppi on tiedossa. Hei, sellainen kysymys, että voinko mä kuvata tämän tapahtuman? Itsestäni otan kuvaa. Juu, se itsessä se on. Voin. Kuvaa, mutta ei minusta. Tuolla oli nimittäin just pyydettiin, että muista ei, mutta itsestä kyllä varmaan. Joo, tähän isältä tuon Kela-kortin, sen viivakoodin, niin saadaan tuntua. No niin. Pikkasen vielä, eli Equist. Kyllä. Ja istuks mä tässä? Siihen voit liisua takin tuota ja me rokotan sut tuossa tuolla. Joo, kumpi käsi se on? Kumpi kätinen olet? Oikea. Ja sit me laitan vasta. Okei. Ja sä saat sun Pfizerin rokotteen, sä oot 52-vuotias. Sori, oliks meillä missään vuoden mahdollisuutta? Eli vuoden mahdollisuus on tänne, mä tulin tähän Eevaan. Joo, näytin tuon. Eli vasenta. Asentako te rokotelmaa? Joo, niin hei. Saatko toimia sen nyt? Joo, siis mä otan hei sitten kuvaan niin vaan itsestäni sillä tavoin, että tää rajautuu nyt vaan tähän. Joo. Minuun. Ei oo tullut mitään. Ei oo tullut mitään. Mä otan äkki tossa. Otan
Ei näy. No niin, eli rokotanko minä? Sano. Joo, jos laitat minulle sen tänkin, mä aloitin. Eli Fitzeria mennään sillä niinkö? Kyllä. Iän perusteella. Oliko varattu monelta tänään tämä aika? 12.05. Onko varattu toi tehosterokotusaika? Kyllä. Okei, okay, hyvä. Meni heinäkuulle. Yes. Ja otatko vasempaan käteen? Kyllä. Onko sulla koronasairastunut? Ei, ainakaan tietoisesti. Nimenomaan. Onko tietoisesti mitään vakavia allergioita sulla? Ei. Koitin pukeutua kevyesti. Että. Onko Equismart, eikö näin ollut? Kyllä. Joo. Sitten semmoinen juttu, että mites toi urheileminen tänään? Ihan saa kaikkea tehdä, ei oo mitään. Saa tehdä kaikkea. Voinnin mukaan ja oireiden mukaan sitten. Just. Ranaapana oli kannattaa kotona. Joo. Mutta kaikille ei tule mitään oireita. Sitten joo. Tää oli näppärä. Tässä tän kortin. Ja kannattaa huolella lukea tää tossa sit, kun istut 15 minuuttia. Niin just. Se on tärkeää tietoa. Ja odotustila on tossa. Tossa on suoraan toi 15 minuuttia. Joo. Hyvä, kiitoksia. Sitten oli 12, saat poistua sitten, jos kaikki on valmis. Joo, kiitti. Noin, miltäs nyt sitten tuntuu? Itse asiassa aika hyvältä. Nopea toimenpide. Fitzeria meni. Sitten tehosterokote. Ja tietojeni mukaan niin se sitten on siinä heinäkuun puolen välin maissa. Tosiaan niin mulla oli aika tuossa 12.05. Nyt sitten kello on nyt 11.51, eli täällä mennään aika ripeästi nyt pitäisi mennä sitten odottelemaan tänne. Koronaturvallisesti tietenkin. Mennään tuonne vähän nurkkaan, ettei nyt ihan muita kuvailla tässä. Kyllä sellainen. Sellainen pyyntö tuli. Mitä? Itseä saa. Itseä saa? Kyllä. Pidä sitten huoli, kato nyt ei. Joo, eikö sen takia mulla on kato. Homma arskus. Noin, eli itseä saa kuvailla. Tosiaan niin, mä käyn läpi sitten tossa kun pääsen tästä rokotekaranteenista 15 minuuttia niin ulos, niin käyn läpi vähän tähän rokotukseen liittyviä asioita ja tosiaan niin tuossa aamusta valmistelin pienen tiivistelmän tästä aihepiiristä ja tosiaan sen aion esittää tuossa, mutta se voi olla, että mä joudun sulkemaan tämän lähetyksen joksikin aikaa ja jatketaan sitten tuolta ulkopuolelta. Ehkä paremmin sitten sanoin mikit toimintaan. Pelit ja vehkeet tuossa autossa mukana. Tosiaan niin siitä tulevasta lähetyksestä niin kerrotaan vähän, että mistä ja milloin koronarokotteen saa. Mistä tiedän, milloin on minun vuoroni saada rokote. Tässä on näitä otsakkeita. Sitten katsotaan tuo rokotusjärjestys. Ja sitten riskiryhmät. Ja sitten käydään läpi noita eilisen lukuja
eli tuosta rokotuskattavuudesta. Eli nythän ensimmäisen annoksen on saanut jo lähes 35% väestöstä. Eli 1,937,000. Ja sitten myös tuo toinen annos, sen on saanut 3,8%. Ja sitten jos katsotaan ikäryhmittäin, niin täällä on 75-79-vuotiaissa, niin 90,3% on saanut tätä ensimmäisen annoksen. Ja sitten yli 80-vuotiaista niin on samoin lähes 90% saanut ensimmäisen annoksen, mutta myös sitten toisen annoksen, niin 24,2%. Ja katsotaan. Nyt chatti on kovin hiljainen, mutta niin se varmaan onkin, koska ei mulla niitä seuraajia hirveästi, mutta toivottavasti nämä tempaukset tuo sitten lisää porukkaa. Ja miksi koronarokote kannattaa ottaa? Siitä käyn vähän taustatusta tuossa tulevassa lähetyksessä. Sitten on oireet ja hoito. Ja miten määritellään, kuka kuuluu tiettyyn rokotettavaan ikäryhmään, lasketaanko ikä syntymävuoden vai rokotushetken iän mukaan. Ja sitten voinko valita rokotteen. Tällaisia kysymyksiä käydään läpi sitten tuossa myöhemmin. Ja sitten rokotuksen ottaminen on vapaaehtoista. Voiko oma rokotusvuoro mennä ohi? Ja vastaan tässä jo heti tähän kysymykseen, että ei voi mennä. Milloin ensimmäinen ja toinen rokoteannos annetaan? Miksi koronarokotteiden annosväli on pidennetty? Nyt kun mä pidän tätä kameraa tässä vasemmassa kädessä, mihin se annos annettiin, niin siinä on pientä tuntemusta. Mutta tosiaan niin siinä mielessä helpottavaa, että voi siis tehdä oman pointinsa ja olosuhteensa mukaan sitten asioita, eli turhaan menin perumaan sen tämän illan treenin. No, tosin enhän sitä voi vielä tietää, että jos tämä olo tässä muuttuu sitten johonkin suuntaan, niin parempi sitten näin, että pidetään sitten treenivapaa päivä. Mutta eilehän tosiaan tuli käytiin tekemässä tuo etunojapunnerustesti, minuutin testi, ja sain paukutettua siihen 47 kappaletta. Eli siltä osin nyt tämänhetkinen oma ennätykseni, ja ainahan sitä on parantamisen varaa. Mutta tosiaan tämän päivän osalta treenit on nyt sitten peruttu, ja hyvä niin, sitten pystyi keskittymään vähän muihinkin juttuihin. Sitten tässä on, vastataan kysymyksiin tässä tulevassa lähetyksessä, niin milloin ensimmäinen ja toinen rokoteannos annetaan, miksi koronarokotteiden annosväli on pidennetty, onko koronarokotteen ottaminen vapaaehtoista, voiko koronarokotuksen saada muualla kuin omassa kotikunnassa, ja sitten voiko henkilö, jolla ei ole lainkaan kotikuntaa Suomessa, saada koronarokotuksen, ja sitten pitääkö koronarokotteen saaneen edelleen huolehtia turvaväleistä ja pitää maskia. Eli näihin kysymyksiin vastaan tässä myöhemmässä lähetyksessä. Valitan nyt, että tämä kamera heiluu. Ja sitten sieltä saatiin mukaan tämmöinen rokotteen saaneen ohje. Ja sitten siellä on merkitty myös sitten, että
mikä on rokotevalmisteen nimi. Ja, eli tässä tapauksessa Pfizerin, BioNTech, Comirnaty. Ja 10.5. ensimmäinen ja sitten tässä on tämä toinen annos, on menee sinne heinäkuulle. Ja paikkana tosiaan messukeskus. Ja, sitten tässä on päivystysnumero, että jos sitten tulee jotain probleemaa. Laitetaan toi pois toi tosiaan niin vasempaan käteen rokotettiin ja että toivottavasti kaikki ihan jees. No niin, tässä on ohjeistuksessa. Rokotuksen jälkeen voit yleensä jatkaa normaalia elämää rokotuksen jälkeen. Esimerkiksi saunassa käyntiä tai liikuntaa ei tarvitse vältellä. Kuten kaikilla lääkkeillä, myös tällä rokotteella voi olla haittavaikutuksia. Suurin osa oireista on lieviä ja lyhytkestoisia, ja niitä esiintyy vain pienellä osalla rokotetuista. Mahdolliset oireet. Yleisoireet, päänsärky, nivel, lihaskipu. No, lihaskipua on nyt muutenkin ihan harrastusten johdosta. Kuume, vilunväristykset, väsymys tai huonovointisuus. Pistosalueen paikallisoireet, kuumotus, punoitus, turvotus, kipu, kutina, ihottuma. Imusolmukkeet voivat turvota paikallisesti. Muut haittavaikutukset ovat harvinaisia. Yleis- ja paikallisoireet häviävät yleensä muutamissa päivissä. Laaja paikallisreaktio voi kestää kauemmin. Sekään ei kuitenkaan yleensä viittaa allergiaan. Nyt kello on 12.01. Syketaso 85. Yleisiä paikallisoireita eivät ole vaarallisia, ne eivät estä jatkorokotusta. Oireiden hoito. Voit lievittää päänsärkyä, kuumetta sekä nivel- ja lihaskipua kuume- ja kipulääkkeellä, kuten parasetamolilla. Ibuprofeeni tai naproxeeni hillitsee ja hoitaa pistosalueen paikallisreaktiota. Kortisonivoide tai antihistamiini voi lievittää ihon kutinaa. Viileä käyrä voi ottaa kuumotukseen ja turvotukseen. Jos oireet jatkuvat, et voi saada rokotteesta koronavirustartuntaa. Kuume ja lämpöly voivat johtua rokotuksesta, mutta ne voivat olla myös koronaan liittyviä oireita. Jää siksi kotiin, kunnes olet ollut 24 tuntia kuumeeton ilman kuumetta alentavaa lääkettä. Jos lämpöly jatkuu yli 3 vuorokautta tai jos sen lisäksi kehittyy muita koronavirukseen viittaavia oireita, hakeudu koronatestiin. Jos sinulle tulee muita kuin ylämainittuja oireita, ota yhteyttä terveydenhuoltoon. Rokotuksesta huolimatta huolehdi edelleen hyvästä käsi- ja yskimishygieniasta sekä turvaväleistä. Noudata aina voimassa olevia suosituksia, muun muassa maskin käytöstä. Lisätietoja sitten thl.fi kautta koronarokote. Eli tällainen setti. Tosiaan niin valitan nyt sitten, että tää olikin niin ripeätä toimintaa. Eli mä olin 15 vailla 12 tuossa ovella. Siinä jonkun aikaa koitin hidastella. Ja sitten siellä ovella jo sanottiin, että ei saa kuvailla. Kuvaa vain itseäni. Ja sitten tuossa vartijakin kävi tässä odotustilassa sanomassa, että eipä saa kuvailla. Mutta tiedän sen kuitenkin, että kun ei muita kuvailla, niin tää on ihan jees. Mutta tässä nyt sitten jonkun aikaa vielä odotellaan.
tosiaan niin näitä ehdokkaarkeja lähetyksiä, niin mä pyrin nyt sitten tekemään vähän tiuhempaan tahtiin. Tässä nyt oli tämmönen poikkeuksellinen tilaisuus, tämä rokotejuttu. Tämä on kuitenkin hyvä sitten, se on, jos joku haluaa niin kuin nähdä, että minkälainen prosessi se on, kun tullaan rokotukseen, niin tässä on nyt sitten yksi tämmöinen esimerkki tästä rokote- ja rokotustapahtumasta. Ja nyt sitten kerrottakoon nyt sitten vielä, että Pfizeria meni ensimmäinen annos ja sitten toinen annos heinäkuussa. Syketaso 85. Tässä on nyt tietenkään kellosta ei löydy semmoista kuin käyntirokotuksessa treeniä, mutta laitoin tuon muut kategoriaan. Ja tosiaan niin aika ripeästi toi rokotus meni ja nyt tuntuu todella hyvältä ainakin toistaiseksi. Katsotaan nyt sitten, päästään tästä himaan, että miten? Aika iso tila, missä tämä jälkitsekki nyt sitten hoidetaan ja saan nyt sitten poistuu muutaman minuutin päästä tästä tilasta. Ainakin toistaiseksi kaikki on ihan jees, että ei ole mitään hätää. Siinä alkuvaiheessa oli semmoista pientä pistelyä tuossa vasemmassa käsivarressa. Nyt sitäkään ei tunnu, kun mä pidän kamera oikealla kädellä, niin tuntuu ihan hyvältä. Mutta tosiaan niin nyt sitten 12.07, niin nyt sitten jos mä olisin tullut viime tipassa, niin sitten olisin tullut, mutta eipä tää mitään ruuhkaa ole tässä. Tässä tosiaan niin näitä ehdokkaan lähetyksiä, niin mä oon nyt laittanut sinne noita alkukevään lähetyksiä tuonne Twitteriin myös linkkeinä, eli käykääpä katsomassa sieltä. Ja tää viikko on mielenkiintoinen viikko, perjantaina saadaan numerot ja sitten sen perjantai- ja lauantain välisenä yönä niin painokoneet soi. Ja muutenkin niin aika mielenkiintoisen kiireinen vaihe tässä ehdokkaan elämässä. Eli se on semmoista ehdokkaan arkea. Välillä vähän rennommin, mutta nyt sitten tää viikko niin mennään kyllä aika pitkien päivien kautta. Niin saadaan homma paketti ja sitten ensi viikolla starttaillaan taas sitten muita juttuja. Tosiaan niin tuossa aamupäivällä niin päivittelin myös tuonne SoundCloudiin äänitiedostoja. Eli sieltähän löytyy sitten kaikki esittelyt ja myös sitten toi jotain tolkkua tiimiläisten esittelyitä. Ja sitten kaikki tämä sama materiaali löytyy niin myös YouTube-kanavalta, eli jotain tolkkua hakusanalla ja sitten tietenkin Marko Teiji Eelvistä Twitteristä. Ja sitten lähestulkoon samoja sisältöjä löytyy sitten Instagramin puolelta ja myös sitten täältä Twitchistä.
Twitch alustana on erinomainen, koska tämä mahdollistaa myös tämän interaktiivisuuden ja sen, että pystyy sitten näitä jälkitallenteina sitten käsittelemään aika näppärästi, että kaikki tallentuu sinne palvelimelle. Ja päivityin myös tuossa viikonlopun aikana vaalisivuja, eli vaalit.eekvisio.fi sivustolle, niin mä loin sinne semmoisen niinku uutisfiidin sinne oikeaan navigaatiopalkkiin. Eli sieltä löytyy uutisia Helsingistä ja sitten valtakunnan politiikka-uutisia. Eli näillä on molemmilla oma tämmöinen fiidisiirtymä, jossa sitten keräilen sinne tässä lähestulkoon päivittäin niin tuoreita uutisointeja Helsingistä, Helsingin hallinnosta, kaavoitukseen liittyviä asioita ja tietenkin sitten näitä omia ylösnostoja. Jotain tolkkua tiimiläisten edesottamuksista vaalikentillä ja tässä pikkuhiljaa tämä homma lähtee rulettaan. Mutta nyt sitten tämä mun aika alkaa olla nyt lusittu tässä. Eli nyt kun mitään sen isompia asioita ei ole tästä vielä tapahtunut, niin nyt ei pistele enää tuohon käsivarteenkaan. Tästä varmaan saa pikkuhiljaa poistua. Mutta jatketaan tuossa jonkun ajan päästä, niin mä viritän nämä kamerat ja mikit tuonne ulkopuolelle. Katsotaan vähän tarkemmin näitä tähän rokotukseen liittyviä asioita. Mutta tällä erää nyt sitten. Moi moi!